Moi. Moi taas YouTube. Tänään me tehdään video. Mulla on täällä kaveri Ammer Samppa. Me tehdään tänään video, että me hakataan maata ja sitten tehdään siitä hyvä maa. Hakataan sitä paljon ja ruvetaan tekemään sitä hyvää. Ja tämän maan nimi on Growtopia GT 05. Tulkaa käymään. Tulkaa käymään, tää on hyvä. Vaikka tosin ei ole vielä valmis. Mut nyt mennään. Mennään koulutettavaksi. Siis tää on se meidän maa, jota me ollaan jo aluksi tehty. Ja sit kun on hakattu, niin tänne hommataan kaikki durmoverit ja tämmöstä. Haluuks 12 vielä? Okay. Et saa. Ja tiedät varmaan syyn miksi. No joo. Mut muuten multa skämmättiin Aisorse Aiskal jo vielä. Ja siis älkää sitten ihmetelkää, jos toi on noobit. Mut kyllä me vielä joskus rikastun, on mulla ihan hyviä blokkeja ja muuta. Ja älä ihmettele, meillä on vähän äänipaineessa, niin... Ai mulla on. Mulla, kun mä olin kipeä. mulla on vähän kurkku, niin kun siellä on limmaa, niin se tekee tämmösen äänen. Kappas vinklivuoron. Mä saan vinklivuoron äsken. Haluun pallaa roviikit. Häh? Haluun. Ei riitä tilaa. Ihan nyt. Hallu tuli. Oota. Samassa juttu kuvaa. Joo. Missä se on? Oota, mä menen tuonne ylös. Se on täällä. Mä hittu jo. Katanko Atte Hakkasen siellä yläossa? Joo. Näitä maita on joskus ihan kiva hakata, kun ei oo mitään tekemistä. Ja kanttii tilata tää kanava. Sen nimi on se Megaman 112. Giveaway, jos Tulee paljon tilaajia. 21. giveaway tulee, kun on 20 tilaajaa täynnä, että se on 20 tilaajan spessu. Mullakin on vähän limaa kurkussa, että... Mistä se tuo? Eiku ai niinku tuo alla. No niin, meillä on jalispeli Kiteellä. Nyt tän viikon lauantaina, että Kiteellä, niin se voi tulla katsomaan, jos joku vaan haluaa. Missä siellä luurat? Mä oon tätä takana kanssa. Aina siinä jo. Allu jatkaa tosta, me aloitin jutun tosta.
Täällä on hyvä musiikki täällä maassa. Tästä maasta tulee hyvä trademaa. Kanttiin käydä myös täällä maassa joskus. Niin kun on tää siis valmis, eihän tää vielä edes valmis. Tänne hommataan kaikki dual-moverit ja tämmöstä. Vaikka ei ole vielä edes hakattu, niin silleen kipaa sanoa vielä. Kun meillähän oli yksi maa, mutta me myytiin se. Ai! Jos tänne tulee pelaajia, niin me keskitytään vaan hakkaamiseen. Niin mä voin kyllä käydä ne bannimassa. Koska sitten, kun tää maa on valmis, sitten vasta tänne pääsee pelaajia. Niin sitten mä ainakin ajattelin, että tästä voisi olla yksi hyvä tubemaa. Sitten kannattaa, tuolla varmaan tulla useampia spesiaaleja videoista ja kaikkea tämmöstä. Ja sit mä jopa kuvaan giveawayta ja tämmöstä. Logittaa. Niin. Sitä hakata tonne. Ei mene pitkään. Jotkut väittää Setistä ja Hamumusta ihan kaikkea väärää. Jotkut väittää sitä, että Set tai Hamumu on silloin pelissä, kun kukaan muu ei pääse. Niin no kyllähän joskus siis on silloin pelissä, että ne on esimerkiksi korjaa jotain Rautapelissä, mutta... Rautapeli itse asiassa on hyvä peli. Laittakaa muuten kommentteihin, jos haluatte nähdä jotain muutakin pelejä. Niin laittakaa kommentteita, voitaisiko me pelata niitä, että... Me otetaan ihan mieluusti niitä kommentteita vastaan. Ja... Lisää videoita on teille tulossa sitten. Ensimmäinen video tosissaan. Onko tämä meidän eka video? Tää on toinen video. Mulla tää olisi ollut kolmas, mutta mä poistin sen edellisen. Mä en tiennyt, kun mä en ollut sitä viime kerralla mukana. Itse asiassa mä parkourasin siinä videossa, että en oo ihan äsken tehnyt videoita. Niin... Siis kato, kun mä olin silloin kipeä, niin... Mutta joskus mä teen... Joskus... Niin. MR-samppaa. MR-samppaa on hyvä tyyppi ja muutenkin. Jee. Ihanaa, vihdoinkin joku kehuu minua. Rautapelissä minun saadaan olla kusipääksi. Rautapeliä on joskus kiva pelata, kun ei ole mitään tekemistä, niin... Mä en kyllä jaksa sitä pelata, kun mä tykkään, että mulla skämmä. Ai saakeli. Mullekin on tapahtunut tää juttu monta kertaa, että mut on skämmätty ja muuta. No, arvaa monta kertaa mut on skämmätty, hei. Nämä laavat pitäis hakata tälle kyllä kokonaan pois. Joo, hei, tästä. No joo, ei mitään. Mä ajattelin, että tänään tehtäis vielä uusi video. Et iso nyt pitäisikö jatkaa tätä maan tekemistä, että tietysti mä tulen tekemään, että mä saan duolinnuoveria silleen. Ja sitten jossain jaksossa me farmataan ja muuta. Just sinne seuraavassa jaksossa mä ajattelinkin farmasta. Sitten maahakkaamissa ei mene enää pitkään niitä hakattu. Me saadaan tää jo oikeastaan tänään valmiiksi. Okei, mä esitän nuubia. Kerrankin on nuubi. Hei, okidahrat ja annan. Joo, tää maa saadaan oikeastaan tänään hakattua, niin... Niin tässä videossa tosissaan hakataan maa ja...
Joo. Otetaan toinen tää puoli niin kohta. Aloin hakata. Joo. Ja mä tuun auttaa sinua. Oot se missä vaiheessa menossa? Nyt se tulee alla vasta. No. Tää yläosa pitäis vielä hakata tätä. Tuu hakkaamaan tää yläosa. Joo. Mä voin tehdä myös useankin näitä videoita, että jos mä vaan pystyn tekemään, niin voitte laittaa kommentteja, jos haluatte tehdä, että mä teen vielä lisää videoita. Voi laittaa YouTuben kommentteja. Pitäisikö mennä? Samppa. Tää. Pitäisikö bännätä toi tyyppi, mikä tuolla ylhäällä on? Tuolla ylhäällä on tyyppi. Oota mä katon kun... Älä. Ei kun ei siellä ole enää ketään. No lauat on joskus ärsyttäviä, mutta parkkourit on joskus aika helppoja ja joskus aika vaikeita. Parkkourit on helppoja. Nyt tuli taas. Oota mä bännän. Sinne tuli 2. Kato nyt kun on tuossa tunnin kohta. Joo, sulle tulee 2 tokenia. No vittu. Yhdestä panna otosta. Hyvä. Haluatko bännit? No. Heippa. Aha, alluja täällä on. Tää maata on hakattu yllättävän paljon. Voi tehdä lisää uusia videoita täten. Voitte laittaa kommentteja, että mistä te haluaisitte. Ja voitte laittaa pelejä, mistä voisin tehdä uusia videoita. Eli tänään tulee vielä ainakin pari videota, että voitte laittaa kommentteja, että mitä pelejä voisi pelata. Että sitten kohta loppuu taas tää video, että se on nyt mua nähdä ensi jaksossa. Yhtä aikaa laittaa. Moikka YouTube, nähdään ensi jaksossa.